I didn't do a backseat hunt yet. I'm gonna see if I'm gonna do a backseat hunt, depending on how quick the boost goes. If it's successful quickly, we might be doing a live hunt. Let's see. All right, man. Sounds good. Hey, are your tickets open for Boyan right now? Yes, my tickets are open all day, every day. I have 2,433 entrants. Wow, dude, that's awesome. Oi! Hey, what is this? Hey. Oh! 20,625! That's what I deuce! I've never seen that! On the last spin! Next to last. 21,625. What a deuce! I get 60 euros in this game. I love this game. It can really pop quick, like a one spin. Let me just out of curiosity. That's Honey, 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 right? Anomaly. I don't know who's that, a person? I don't know. No. If it's a person, no. Since I don't know who it is, no. That's a re. That's a little re there, wasn't it? Wasn't it, mate? Wasn't it? All right. Another chicken. You had 100k? No, this is just coins. Anomaly lives in Malta as well. All right. Is that a boy or a girl? Boy, okay, cool. I don't know who it is, and I don't think I've ever met him or her. If it's a girl, good. Got 7 spins to go. Beautiful, baby. Look at that. Come on, give me another re. And oh, come on. Oh, what the hell is that? What the hell is that? Oh! Yes, baby! It popped off! It popped off! It fucking popped off! Look at that! Yes! Oh my goodness, we got 4 spins to go. Give me the re. Give it to me. Oh, come on. Oh, that would have been so goddamn good. And, oh man, it's got 2 spins to go. 2 spins to go! Oh. I mean, what a win, baby! And last one, come on! Oh! Woo. I mean, look at that, ladies and gentlemen. Look at that. An absolute beauty of a win. Absolute beauty. It's 1,150x, right? What a beautiful win. 11,740 euros, baby! Oh! Hyvä start. Decent startti. Oho, siinä on 100x tarjolla. Come on! Nyt anna mitä tää on. Voit antaa kakkapökäleenkin. Dynamiitti mieluiten, mutta kakkapökäleenkin maistuis. Tai maistuis ja maistuis, mutta... Hei, tämä ukkeli täältä. Yes! Mitä se tekee?
Mitä sä teet? Mitä sä duunaat? Ai sä keräät, okei? Okay? Alright? Sataaks, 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 sataaks. Nice! Sataaks. Ota nyt se 100x sieltä, come on! Ja 50x! Kyllä, nyt tulee fyrkkaa 100x! 100x! Kyllä! Yes! Yes! Yes, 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 nyt tulee rahaa! Ja 100x lisää! No pökälet ei haittaa, pökälä ei haittaa yhtään! Let's go, let's go! Come on! Ja sieltä! Kyllä! 1330 täks, let's go! Ai helvetti! Jatku nytte ja jatkuu vielä! Kyllä! Kyllä, kyllä, kyllä! Tuu yes! Ai elämä! Lisää vaan tulee. No tähän näin. Ja siihen tuli arkku! Mitä tekee arkku? 230x! Ja ruutu tyhjäksi lisää tulee! Mitä helvettiä! 3000x! 3000x, we have four your bet here! Yes, exactly! What the hell? Holy shit! Holy fucking shit! Almost 4000x now! Mitä helvettiä? Jos! Ei to todellista! Ota nyt sinne, ota, come on! No joo, no joo, no joo, ei valiteta! Ei valiteta! Come on, come on, come on! 6791x, jumalauta! Ei! Ei! You got a big, better win that you, than you had. No, but a better win than 1k, perhaps. But I was hella wrong, dude. Oh! This symbol for Potterham! No! Ah! That's so close! One more door. Dumbledore! Dumbledore! This symbol! Yay! Oh my god! Hodor! Hodor! Yeah! Yeah! Put them, put them, put them! Woo! Woo! Yeah! No! Let's fucking go! Easy! Masse, get the fuck out of here, man! Woo! Finally, man! Finally! 12 months! 12 months I've been trying for this shit! Woo! Damn, bro! Damn! Yado! Wait, I'm gonna change shirt after this. Again? I am not gonna ask for it, man. Holy shit. Again. Hodor. Ah, fuck, I'm shaking, man. 50k clean. Damn. Again. No. Imagine if it would happen again, man. What the fuck? Ah.
What? What the fuck? What? What? Holy fuck, dude! I don't understand how. How? What? Woo! That's it! That's the biggest win! Get the fuck out of the command, Master, you old man getting potted from Kayan's hands! One mil! Let's do a raw hunt on steak or raw bet. Ei antanut kerroin. No, mutta tääkin, nyt kun on kerroin muutenkin, niin menee päätyy ainakin noin vihreitä. Tämä on ihan hyvä jo. Nyt nussi. Nyt. Tää meinaa maksaa ai, nyt. Ai. Nyt tuli kyllä tippa kärkeen. Tän tietää jo, että tää maksaa ihan törkeen. Jos osuu kohilleen vaan, kun kertoimet on noin hyvät. Reisari. Lisää vaan sitä joo. Hyvä. Oi. Kaikki kasiäksiä. Nyt muuten voi olla. Nyt. Ai jumalauta. Nyt vaatin bonusavaushatun jo pois päästä. Joo, onnea kotiutuksesta kaikki. Katsotaan paljon se on. Kyllä tästä on varma kotiutus. Joo, ei se on jo tota. Se oli tässä. Onneksi. Hyvä 3 kilon siikka, kun mä pelottin sun puolesta, kun sä laitoit kumminkin 2 hunua sinne. Niin. Nyt noit kerroin äijä ja ei Razorit ei enää tee mitään. Älkää sinne. Tekeehän. Nostaa ne 16. Nostaa. Ei mitään. Tyhjä. 5-5 pinniä vielä. Kato nyt. Ai. Nyt kun osuis kohilleen vaan. Niin. Ja päätyy noin. Nyt muuten pamahtaa. Yes! Tää on sairas. Nyt voit sanoa, että on iso, koska tää on iso. Tää on ihan helvetin iso. Ladies muutama. And gentlemen, kannatti soittaa hype-biisi tän takia. Tää vittu maksaa muuten. En usko, että ihan konnan ohi mennään, mutta... Niin, tää maksaa mitä vielä. Vielä lähtee, kato paukkumaan. Hiinää tässä. Niin, no 3 spinniä. 3 spinniä aikaa. Mulla ei ole sit rahapyssyä nyt mukana. Nyt 5x. Onko 5x kesken? Yes. Nyt maksaa. Nyt muuten kärkeen. Nyt mä en pysy oi jumalauta, tää maksaa ihan vitusti. Vittu pam. Nyt muuten on iso. Ai. Ai jumalauta. Onnea vaan kaikille. Kiitos, nyt ketkä on kimpassa. Tää meinaa maksaa. Varsinkin Siikalle, se otti eniten tästä. Miks mä ei laitettu? Tää maksaa joku 5-6 tonnia aika varmaan. Onko oikeesti on, niin? On. Tää vittua. Vittu niin 5x ja 16 kertaisiin ja... Rafa, look at this! Kato nyt.
Mitä vittu? Ei jumalauta. Mitä vittua? Kattokaa! Ota sit kuva tosta. Ai, otanko? Ai jumalauta! Mitä? Mitä? Ei! Ei jumalauta! Ei helvetti! Mitä vittu? Täydä syymivoitto! Kuva. Eikö? Ei jumalauta! Hei, saatana! Läpi! Vittu, peli on pelattu läpi. Ei, no, come on!